kentältähän löytyy mestareita enemmänkin. Kyllä, mestareissa on omassa lajissa. Kyllä, kyllä. Oot sä auton kanssa ihan päivään? Tuollahan se on. Mitäs sieltä? Tuleva mestari. Tässä on. Tiivistön tallissahan niitä mestareita tehdään. Niin. Terveiset Jarno Lötjöselle. IPD-audion tynnyrisuppari, joka kulkee nimellä Traveleri, matkustaja. Idea tulee siitä, että on se vanha ajan matka-arvun muotoinen. Tämä on tehty kymppituumoiselle G-Z:n uranium SQ-elementille. Täältä löytyy liittimet kyljestä. Mikä tämä on tehty niin, että mulla on petsattu vaneri ja sitten täällä on aidot mahonkilistat väleissä, mahonkijalat. Sitten on tämmöiset nahkaremmit, jotka on tässä niinku koristeena. Ja toinen pääty on sitten tämän näköinen. Ja tämä päädyn sisäpinta, niin se on myöskin uritettu, jolla vähennetään elementistä päätyseinään palaavia seisovia aaltoja. Myöskin tämä lamellirakenne tässä supparikotelossa vähentää seisovia aaltoja, koska nämä lamellit, näitä on täällä pariton määrä. Eli kun mulla on täällä pohjalamelli, niin vastassa on kulma, täältä nousee aalto ja se siroaa. Eli tällä tavalla saadaan näitä seisovia aaltoja, jotka on yleensä tunneri supparin se suurin ongelma, niin saadaan vähennettyä. Paljon se on hintaa supparilla? No, tää on tommonen spesiaaliversio, kun tässä on mahonkia ja nahkaa, niin tää on 395, mutta tässä on tulossa lähiaikoina, niin meillä myyntiin hintaluokkaa 195, tämmönen koteloitumattu kymppituumonen, ja siitä ylöspäin, eli kysymällä saa tietoa, ja tehdään myöskin asiakkaan elementtien mitoilla.